Näyttääkö tietokoneesi ruudulla tältä? Jos näyttää, se kannattaa päivittää uudempaan Windows 11 käyttöjärjestelmään. Jos et päivitä Windows 11, niin voi käydä niin kuin tälle maisutullut tässä. Eli uusimmat päivitykset puuttuvat ja tietoturva voi olla vaarassa. Me noutamme koneeksi, päivitämme sen uusimpaan Windows-version ja tuomme sen takaisin. Kaikki vain hintaan 99 €. Varaa päivitys nyt. Kampanja voimassa vain marraskuun ensimmäisenä viikolla. Voit tilata numerosta 045 78 73 62 05.